Hankelisarjan viimeisen pokaalin saa superjuomari. Meillä on Ryyppi 2001 kilpailu. Kilpailijalla on edessään 5 lasia nestettä ja tehtävänä on juoda nämä lasilliset tyhjiksi mahdollisimman nopeasti. Kukin kilpailija on saanut valita nesteen itse ja kilpailija numero 1 on Pasi Lahtinen ja hänen juomansa on vesi. Ole hyvä, Pasi. Ja näin Pasi ilmoittaa, että hän keskeyttää suorituksensa. Joo, ei pysty enää. Ja kilpailija numero 2, hei Anu Salva. Terve. Sinä valitsit maidon. Joo, mä oon aika paljon reenannut, että tämän pitäisi kyllä mennä aika hyvin, että ei muuta kuin... Ole hyvä, tästä se lähtee. Anulla on ongelmia. Ei. Anu keskeyttää. Anu, mikä on? Mä ihan oikeesti pystykään, kun... Mä varmaan valitsin väärin, kun mulla on niin kauhean paha laktoosiintoleranssi ja mä reenasin sitä, niin... Valintavirhe. Ja sitten kilpailija numero 3. Hei, ja hän on siis Antti Hammarberg. Tervetuloa. Terve. No niin, ja minkä nesteen sinä valitsit? No katohan, kun vesi oli mennyt ja maito, niin minä otin jallukolan. Joo. Muita juomiahan ei kai olekaan. No tästä se lähtee, Antti. Joko saa nyt? Aika alkaa nyt. Ammattimies. Suorastaan leikittelevän kevyttä. Hyvät naiset ja herrat, Antti Hammarberg. Ja kiitoksia Antti. Joo, kiitoksia Antti. Nyt hyvä yleisö on teidän vuoronne. On huutoäänestyksen aika. Pyydän, että annatte huutoäänenne mielestänne parhaalle kilpailijalle. Ja tässä huutoäänet kilpailijalle numero 1, eli Pasi Lahtiselle. 48. Ja seuraavaksi saa äänet Anu Salva. 53. Ja sitten äänet vielä Antti Hammarbergille nyt. Antti Hammarberg! Hankelin Ryyppi 2001 kilpailuvoittaja Antti Hammarberg!